Hurrikaani TV ja haastattelussa Janne Kolehmainen. Nyt perjantai ja tosiaan melkein 8 viikon tauon jälkeen ensimmäinen peli. Mitkä fiilikset? No aika hyvä tällä hetkellä. Virtaa olisi kyllä miehessä mennä, että olisi vain ilta jo. Että tässä on vielä pitkä päivä edessä odotella tätä illan matsi. Mitenkä raskas periodi tämä kuntoutus oli? No onhan se aina aika vaikea vetää tuohon perään heti toinen kesäreeni pätkä, että muutama peli runkosarja ja sit vedät tuolla yksinään niskalimassa hommia, kun muut on jäällä ja ei paljon tee mieli mennä sinne kuikuille, että mitä siellä on, mutta kovaa hommaa, mutta se on tehtävä, että pääsee kuntoon. Tänään vastassa äärimmäisen kova vastus, eli Tampereen Tappara, minkälaista peliä odotat? No varmasti tulee vähän fyysisyyttä ja aika kovatempoinen peli, että tykkää luistella kaverilla paljon semmosia pikkuukkoja, mitkä on näppäriä sen kiekokaan, että katsotaan kuinka kiire tulee. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.